Tero Suomperä, siellä ehti foorumin päivystäjät olla jo huolissaan, kun viimeksi et ollut haastattelussa. Mitäs nyt näin? Joo, silloin oli tosiaan työeste, että työt häiritsee joskus tätä rakasta jalkapalloa. Ei, oli opettajien sellainen pakollinen koulutus ja hyvä koulutus olikin ja ei mitään. Tänään ollaan taas sitten täysillä kehissä. Niin, nyt pidettiin sitten päivätaukoa ja tänään on eka treenit matsin jälkeen. Minkälaiset odotukset tänään? Positiiviset odotukset ollaan saatu kasattua nyt itteemme tuossa pelin jälkeen. Positiivisessa mielessä oli erinomainen peli, että kauden paras peli ja sen moni sanokin antoi palautteet, että oli kauden paras matsi. Pelillisesti varmasti näinkin ja nyt ollaan saatu viettää sitten vapaata ja nyt tullaan tänään nälkäisenä kehiin. Niin, odotuks on, että tänään taas vähän parannetaan viime viikosta ja sehän lupaa hyvää. Niin, tässä on nyt tehty tosiaan valinta, mennään tiistai tai vasta nyt aloitetaan harjoitukset. Miksi näin? No nyt ollaan laskettu sillä tavalla, että tässä kohtaa kautta on laatu on määrää tärkeämpi. Ja halutaan, että on raikas jalkapelissä ja me ollaan luotu nyt hyvää pohjaa. Ja näin ollaan nyt valmennustaffin kanssa katsottu, että tuoreus peleissä on nyt se tärkeä juttu tässä kohtaa. Että ei me enää niin älyttömästi tuolle kuntopuolelle pystytä tekemään. Ja pikkuvaivoja tossa ja muuta. Laatuun satsataan nyt ja pidetään jalat ja pää fressinä, niin ollaan pelissä parhaimmillaan, koska sehän tässä on oleellista, että pelipäivänä ollaan iskussa. Palataan vielä tuohon edelliseen Inter-peliin. Oliko kauden paras esitys? No kyllä se kokonaisuutena oli. Et on meillä muitakin hyviä pelejä ollut, mutta se oli niinku ehyin 90 minuuttia. Et siinä oli ainoastaan harmittavasti se eka puoli ja loppu oli vähän heikompi. Mutta jos miettii kokonaisuutta, niin oli me ehjä ja paras esitys ehdottomasti. Ja sitten siinä oli paljon sellaisia asioita, mitä itse arvostin todella paljon. Ja varmasti moni muukin. Siinä oli erikoisuutena se kaatosade, ukkonen, pieni tauko siinä. Mitä silloin tehdään kopissa, kun tulee tuollainen yllättävä tauko? No sitä painotettiin, että mikään ei niin kuin muutu sillä tavalla, että jatketaan siitä, mihin jäätiin ja ollaan aktiivisia. Ja sehän itse asiassa alkoikin ihan hyvin sen tauon jälkeen, että siinä oli heti hyvä hyökkäys, siellä oli hyvä kombinaatio, pelattiin bullock-laidasta läpi ja saatiin kulma. Että kyllä me painotettiin sitä aktiivisuutta, että me ollaan tällä aktiivisuudella nyt niin kuin ansaittu tämä johtoasema, niin pidetään siitä kiinni. Että vähän aikaa me siinä vielä onnistuttiin, mutta valitettavasti sitten se eka puolen loppu sitten se pikkasen sitten lopahti vähän se ote, mutta me saatiin sitten toisella puolella sitten taas takaisin, että sitä taas painotettiin kopissa puoliajalla, että nyt täytyy saada se sama takaisin. Katsotaan eteenpäin. Tulee toisinto ei niin pitkän ajan päästä, eli matkustetaan Hämeenlinnaan, Kaurialaan, pelataan Nurmella. Varmasti tulee aika tiukka peli taas. Tulee taas tiukka peli ja kattelinkin HJS:n pelin tuossa viikonloppuna. Se on hyvin organisoitu, hyvin valmennettu joukkue. Sillä on hyvä rutiinitaso ja he on tänä vuonna onnistuneet voittamaan. Että heilläkin oli viime vuonna itse asiassa tosi lähellä putoamista. Ja nyt sitten he ovat pystyneet siitä sitten ja joukkueet vahvistamalla ja viimevuotisia pelaajia kehittämällä, niin he on pystyneet luomaan hienoa tarinaa ja heillä on paljon voittoja. He on saaneet semmoista voittamisen kulttuuria, että he ei aina pelaa niin kuin hyvin, mutta he silti pystyy voittamaan pelejä ja sekin on taito. Että vaikka sä et ole aina, niin kuin siinäkin TPV olisi voinut ihan hyvin tasoittaa sen pelin, mutta he niin kuin aika rutiinilla hoiti sen lopun ja kliininen voitto siitä ja nollapeli omissa, että on kova joukkue vastassa, hyvin valmennettu, hyvin rutinoitunut, mutta täysin voitettavissa ja meidän ainut tavoite on voittaa se peli. Viime vierailu kun verrataan, niin yksi mitä voidaan tehdä on, että 11 pelataan alusta loppuun, mutta mitä muuta voidaan parantaa, että tulos on parempi? No kyllä meidän pitää siellä vastustajan maali edessä olla kliinisempi, että maalintekopelihän tämä on ja viime pelissä paikkoja oli enemmän selkeästi. Ja sitten taas se, että semmoista malttia. Että meillä on ollut vähän viime peleissä, että kun me puolustetaan välillä, jokainen joukkue joutuu puolustamaan matalallakin välillä pelissä, niin meillä ei aina taho kärsivällisyys sitten riittää. Sitten tulee vähän, että lähdetään ryntäämään omia alueiden yli sieltä ja jää vähän boksi sitten tyhjäksi. Että sekin parani viime pelissä huomattavasti verrattuna VJS-peliin. Mutta meidän pitää olla niin kuin molemmissa bokseissa parempi. Että oma aluetta kun puolustetaan, pitää olla kärsivällinen, malttaa omat tehtävät ja sitten taas vastustajan maali edessä, niin pikkasen sitä nälkää lisää ja terävyyttä, ennakointia ja sitten vaan pallot ylysti syötetään veskari ohi. Että siinä se tärkein. Asetelma on joka tapauksessa herkullinen. VJS:n kanssa nyt kova kisa, he matkaa Turkuun. Nyt tässä on kaikki mahdollista, mutta meillä on ihan hyvä sauma pedata aika hyvätkin asetelmat tuohon loppukauteen, kahteen viimeiseen peliin. Joo, peli kerrallaan ja itse asiassa aika lailla niin kuin tilanne kerrallaan ja se lähtee jo harjoituksista, että voi pieniä voittavia tekoja harjoituskentällä ja siirretään ne peliin, niin sieltä se lopputulos sitten on seuraus. Ei muuta kuin lähdetään hakemaan lopputuloksesta voittoa tsemppimatsiin. Kiitos paljon ja näin tehdään.